Korttipelistä päivä. Tässä ollaan heti meidän päänäkymässä. Mä käytän tässä hommassa tuommoista Scaffold Navigation App-hommaa. Että meillä on tämä navigaatio tehty tänne, niin pystytään kivasti liikkuu päänäkymästä tonne itse peliin tai sitten tuonne infovälilehelle. Tällä infossa lukee vähän, että miten tämä meidän korttiarvauspeli toimii, ja nuohan on tietenkin nuo tekstit tuosta tallennettu tuonne strings.xml, että tuonne resursseihin, niin niitä voi sitten sieltä muokkailla, tai jos tarvii lokalisoida, niin vaihtaa vaikka Lontooksi. Eli idea on tietenkin tässä pelissä arvata, että onko seuraava kortti isompi tai pienempi, ja jos se on sama, isompi, tai siis sama, tai jos arvaa oikein, tai jos se on S, niin siitä saa pisteen. Tämä meidän peli sitten kertoo koko ajan aktiivisesti käyttämällä vähän matematiikkaa, että kuinka monta arvauksesta on osunut kohilleen, ja antaa sinulle sitten osumaprosenttia siinä ja pisteitä tietenkin oikein arvatuista. Tässä nähdään myös, että me ollaan täällä pikkusen käytelty muita kuin perusvärejä, että ollaan vähän omaa teemaa tänne heitelty. Vähän tuollainen päälle liimattu homma, mutta pyydettiin niin tehtiin. Ja tosissaan tämä itse kortti ja korttipakka haetaan apilla. Ja sitten tuo kortin kuva tuohon piirretään käyttämällä tätä Coil Compose Async Imagea. Ja sen urlihan saa tietenkin myös sieltä apista. Ja tämähän on tämä peli sitten veetty tuolla MVVM-arkkitehtuurilla, eli täällä on view-modeli, se on game view-modeli, ja täällä UI alla on nämä eri ruudut, ja sitten on game-modeli on modelin alla. Täällä on vähän tämmöistä kehittyneempää arkkitehtuuria tähän lähdetty hakemaan. Ja tietenkin kuten nähdään, niin nämä on eri pakkakeihin jaettu. Täältä on modelit ja UIt ja view-modelit ominaan. Täällä on sitten tietenkin vielä käytetty tätä navigointipalkkia, että meillä on täältä yläpalkista pääsee takaisin päävalikkoon. Jees. Ja tässä kun aloitetaan peliin, niin tässä nähdään myös, että ennen kuin se API on haettu, niin se pikkusen lattailee, että ettei tarvitse nulleja katsella. Loadingia ollaan lisäilty sinne. Mutta tämä itse peli toimii sitten tälle, että tässä ottaa nappakaasta, kun uusi peli aloitetaan, niin vettää sulle yhden kortin ja arvotetaan, onko seuraava pienempi tai isompi. Nyt kun arvottiin väärin, niin ei tule pisteitä ja arvausprosentti pysyy nollassa. Nyt kun tuli sama kortti, se antaa pisteen. Nyt kun arvasi oikein, niin se antaa pisteen. Ja taas meni oikein. Täällä tuo arvausprosentti nousee aina, jos osuu. Ja sitten laskee, jos menee häneeksi. Tässä jos nopeaa näytetään vähän, että miten tämä toimii, niin tuolta näkee. S kelepaa joka paikka, S päälle kelepaa kaikki. Siinä meni väärin. Tämmöinen aika simppeli peli. Ja sitten kun tämä pakka on vetästy läpi, otetaan vähän, ei käytä niin paljon ajatusta tähän näin, niin saa niin esimerkinomaisesti tämä pläräiltyä. No niin, sitten kun pakka loppuu, niin peli päättyy. Saa näkyviin lopputulos. 40 arvosta meni oikein. Eli semmoinen noin 3/4 osuu kohilleen. Sitten tästä voi aloittaa uuden pelin ja siinä tästä nähtiin vähän latailua. Tämmönenpä tää on. Ja täältä tosissaan pääsee takaisin päävalikkoon ja
Ja sitten tietenkin täällä on käytetty myös noita virhehallintaa, kun katsellaan tuonne game-modelin puolelle, niin tänne on näitä try catcheja laitettu, että jos siellä on verkkovirhettä tai tuntematonta virhettä, niin se tuonne long cattiin täältä antaa virheilmoitusta ja vaihtaa game activityllä falseksi, niin niin ei sitten jää ohjelma jummiin. Niin. Ei muuta kuin testailemaan vaan. Ihan mukava pikkuprojekti.